Mä ajattelin heittää vähän info tähän ennen kuin video alkaa. Mä ajattelin mun kalakaveri Kiisselin kanssa läpältestä, että kuinka pitkän winstreakin me saadaan. Jos me pelataan vaan putkeen, niin ylläri ylläri, no video-otsikossa näkyy. Mutta oletettavasti me saatiin Suomen pisin Fortnite winstreakki. Jos jollain mulla on videoita, joka todistaa meidät vääräksi, niin postatkaa, niin mä korjaan asian. Mutta kaikki tarvittava tieto tästä löytyy. Esimerkiksi mun profiilista, mä pistän deskriptioon kaikki linkit mun source-filkoista ja niitten, koska ne on tehty, että ne kaikki ajastimet mätsää, niin voitte verifioida ja mä tiedä vaan, sit varmaan tutkii API, jos te mahdollisimman syvälle haluatte uppoa kaninkoloa, että näette, että kaikki on legittiä. Anyways, ei mun muuta. Nauttikaa videosta. Kiitos, kun katsoitte ja bye! Southwesti, southeen päin menee. Tuo tornis on yks. Kuole. Tornis on vielä yks. Tuu ulos. Osutta. Ei sä oot saa alhaa. Ei se ainakaan yks. Ylhäältä on. Tässähän se. 100 tehty. 30 HP. Tapetaan noin avaruushipet. Yks maas. Ai suu! Janne perkele! Oma evo mu Janne, sä oot kuollu! Ei, se juoksi tulos! Aha, tänne tippu sit porukka. Toivotaan, että mä saan riflen täältä. Slada on pää. Jep. Tos luuru. Se on vielä tuolla ladan. Hyppäs ladasta alas. Ja se on tossa katon rajas. Loppu se saa tänään! Sieltä nyt tulee. Nää on täällä. Täällä vieressä, se talon takaa. Ok. Se on alhaalla, joo. Sulla on skari. Kelläs tervehtii. Ok, se mäkin Whatsappis. Kelläs silkeli skari mulle. Jäi. Saltti tornissa on 2. 36. Tulee ylös. Sata tehty toiseen. Ilma sieltä ei toi. Miks ei oo? Noniin. Asema. Joo. Se on haulikko. Tulee alas sun perään miniganin kaa. Siihen. Länkkäs. Tähän jää. Tulee ylhäältä. Teleposti selvisit. Oikealla toinen. Kiitti, kun luuttasitte meille. Jep. Ai, sillä on toinenkin. Mä osuin yhteen. Mä katto. Tässä on hunting rattu. Noin.
Oi oi oi! Takana, takana, mitä vittua? Loppuu sit materiaali joskus kesken. Jep. Se on alueella vielä. No niin. Kiitos. Se on alueella. No niin, missäs Janne? Ei se huomaa. Moi moi. No, tossa. Ei oo, se on tässä. Kaveri pelkki sieltä fulle. Siellä menee. Jep. 200 metriä snipe. Bam purshot. Haluaisit sä vähän kertoa? Tässä on. En tiiä. Osutta. No katso. Ylhäältä! Noisuu! Täälläs, näin. Sit siellä on toinen skodi vielä edespäin. Tahdo en... Mitä tuolla on Skybase? Moi moi. Ripne. Annatte meille materiaaleja vaan. Ai tossa vieras! Moi! Oho. Yhtään sit. Mä asuin sata. Nice. Se on tässä mua. Nice, vittu. Toisella on 20, 50 HP. Kuoli. Taas nähdä mut. Notta. Ui, sieltä kuule molemmat. Ai. 50 HP:tä voi taas. No katto. Kuoliks ei. Nyt kuoli. Yks tyyppi on sinne puitteen päälle. Mammutti jostain mitä. Mitä? Onks se vielä siinä? Ei. Se on ihan vitun paneekki. Paneekki kysymys. Jees!
Täällä on jumppäri. Täällä on skari. Ei vittu. Oh, ei se osu! Toinen maassa. Se on täällä nostamasta. Eikö sota vasemma? Joo. Ammutaan vaan sit. Kuolen nyt. Pupanookset kohta. Moi! Sieltä tulee. Noin! Toinen 1 HP. Toinen tuli tässä sisälle muuta. Vähän verkkaan tässä. Ei, sillä jäi 1 HP. Noni. Tän naatti heittäisi siis. Tässä. Sinne. Tässä on sniperi. Osuin siihen 33, jos sieltä. 70. Tässä juoksu. Mitä fi... Yläpuolel. Levis. Sein kontra. Saatas. Meidän pitää tappaa se. Silloin Chuckin, mä vedän Chuckin. Kuolen nyt! Noniin! Kiitos. Ei mennykään kuin 50 rakettiin varmaan. Ette hävinne. Ei.